15. Kuudes lähtö on 13.65 kohde, Totonelosen avaus Valsteen salamakypärätten lähtöryhmä on lämivärisille 2100 metriä, lähtö on käsiohjelman mukainen. Lopsekse, Toto 6, Defense Pellet, se tredi avdeling, Toto Fyras Första, linja loppuun vaan budikahdessa tarvitsen 100 metriä, no loppet Jörs programmeelit. Lähtöot on liikkeellä ja starttiin omat kaarun saat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 8 Embracer lataa ulkoradalta, sille vastaan 5 Baby Beyoncé ja sisällä hyvin liikkeelle 1 Ernie Bell. Ja Ernie Bell puolustaa kärkipaikkaa, mutta 8 Embracer hiillostaa, kun ollaan ensimmäisessä kaarteessa ja kovaa mennään rinta rinnan. 1 Ernie Bell, 8 Embracer on kärki kaksikko ja edelleen vauhti on kovaa. Ja nyt 1 Ernie Bell puolustaa kärkipaikan, kun 8 Embracer antaa periksi. 9 Bluebird Nash on pitänyt paikan johtavan takana, 5 Baby Beyoncé toiseen ulos. 3 sisällä 3 King of Alabama ja avauspuolikassa mennään aikaan 11.5. 1,5 kierrosta on matkaa maaliin, 4 sisällä 2 hiilassa Monoliitto, sitten toista rataa kolmantena sen rinnalla 4 High on Day, tämän takana 10 Tan Poposta ja seuraa 12 Micro Queen ja viimeisessä ulkona 6 Bloody Janus, 5 sisällä on 11 Sunny ja 6 sisällä 7 Golda Osborne. Kärki kaksikkona jatkaa 1 Ernie Bell, 8 Embracer, sitten toisessa parissa 9 Bluebird Nash, 5 Baby Beyoncé ja etusuoraa tullaan 6. lähdössä 3.65 kohteessa ja 8 Embracer edelleen perässä ja kärki hevosta ja 1000 metriä se mennään aikaan 14.5-17. Toinen puolikas, mutta kova väliaika tonnille. Viimeinen kierros käynnistyy. 3 King of Alabama sisärataa kolmantena. Sen rinnalla 3 ulkona 4 High on Day. 4 pari 2 Hillas Manoliitto. 10 Tan Popo. Tallikaarteesta on 8,5 metriä matkaa maaliin. 5. sisärataa jatkaa 11 Sunny. 6. 7 Gold Osborne. Sitten toista rataa viimeisinä 12 Micro Queen. 6 Bloody Janus. Viimeistä kertaa mennään takasuoralle edelleen kärki kaksikko rinta rinnan. 1 Ernie Bell, 8 Embracer. 9 Bluebird Nash seuraa johtava ja kolmas puolikas kärki kaksikon tahtiin 16,5 ja 5. Baby Beyoncé kiriin kolmannelle, kun viimeiset 500 metriä käynnistynyt kolme rinnan mennään. 9 Bluebird Nash nostaa saman tien toiseen ulos ja 3 King of Alabama pääsee etenemään johtavan kantaan. 5 Baby Beyoncé on hyvässä vauhdissa. 1 Ernie Bell jatkaa kärjessä. Se saa kuitenkin vakavaksi uhkaajaksi numero 5 Baby Beyoncé, joka on puolihevosen mittaa edellä, kun 2,5 metriä matkaa maaliin. 9 Bluebird Nash on myös luovinnut kirikaistolle ja tulee ulkoratoja. 5 Baby Beyoncé siirtyy kärkeen, kun ollaan loppusuoralla. 3 King of Alabama on saanut myös kiritilaa ja tulee hyvin. 5 Baby Beyoncé kuitenkin lähdön selkeä suosikki. Vetää ykköseksi 3 King of Alabama, 2. 2 Hillas Manoliitto, 3. 1 on 5 Baby Beyoncé ja Iivari Nurminen. Viimeiset 500 metriä lähdössä 6 aikaan 13.5, Sista Femrometer, Tretton Como Fem. Nyt on 10 minuuttia lähdön 7 esittelyyn, defilering om 10 minuuttia. Voittajaksi vahvistaa lähdössä 6, numero 5, Baby Beyoncé, Iivari Nurminen, kilometriaika 14.6.
Iivari Nurminen otti voittoisa tuntumaa Baby Beyoncé-nimisen 4-vuotiaaseen. Miten olisit kuvaillut ennen lähtöä? No, lämmityksen peruste oli vähän kuin Mersulla olisi ajanut, että tosi hyvä. Eikä varmaan tämä voitto nyt ainakaan laskenut tätä arviota. No ei laskenut kyllä, että tosi helpo-oloisesti voitti. Tuo juoksun kulku näytti ulospäin oikeastaan aika makoisalta teidän kannalta. Siinä pahat kilpakumppanit ottivat toisistaan mittaa ja te vaanitte selässä. No joo, että lähtökiihityksestä huomasi, että Niki lähtee ulkoa kovaa, niin ajattelin, että ei meidän tarvitse sitten koittaa edes keulaa, että saatiin hyvä paikka toisesta ulkoa. Mites tuo viimeinen puolikas, kun kiriin lähditte, oliko minkäänlaista tyylipisteen rokottamista siinä? No joo, että oikeastaan hyvätuntuisesti lähti siitä liikkeelle ja suora oli helppo, mutta kurvissa pikkusen paino sisäänpäin, niin tuntui, että vähän hukkui vauhti siihen, mutta varaa oli kyllä vielä maalissakin. Onnittelut. Paljon kiitoksia. Ja näin voittajaisettelyyn on saapumassa 6. lähdön Toto 6-5 pelin 3. kohteinen Toto 4 pelin avauksen Valsteen Salama Kypärät nimikkolähdön voittanut numero 5 Baby Beyoncé. Sen on kasvattanut Mika Karhinen, Stahl Kopparberg Porvoosta omistaa, Lars Wetzer valmentaa ja Iivari Nurminen ohjasti riemukkaan Toto 6-5 voiton. Tämän 4-vuotiaan Tamman uudella ennätystuloksella 14-6. Oikein lämpimät onnittelut. Voittaja onnittelemassa Vermon kilpailupäällikkö Timo Mahlamäki, Suomen Hippoksen nuorisotoiminnan koordinaattori Helena Hyvämäki-Mäenpää sekä Suomen ravivalmentajat ry:n toiminnanjohtaja Mikko Korpela. Tässä vielä kunniakierrokselle 6. lähdön voittajat Baby Beyoncé, ohjastaja Iivari Nurminen, valmentaja Lars Wetzer, vielä kerran lämpimät onnittelut. Tulerastus kuuluu lähdössä 6-5 Baby Beyoncé, 3 King of Alabama, 2 Hilas Manoliitto, Femme 3-2, onneksi Föndenimo. Samalla kun esittelyn aikaa 5 minuuttia, defileringom 5 minuuttia. Toto tulos. Lähdöstä 6 voittaja 5 Baby Beyoncé. Iivari Nurminen kerroin 1.98. Siellä kerrotumet 1.26, 5.15 ja 3.83. Kaksaren kerroin 54.61. Toto resultaat lopseks. Vinarots et niitti ottaa. Spelpats et tjukutseks. Fem femtono tre otti tre. Tvilling 54. 68. Ja sitten tietoa Toto 6-5 pelistä. 3. kohteen voittanut 5 Baby Beyoncé oli kohteensa suosikkiprosenteiden 43,9 ja arvo nyt 3 kohteen jälkeen 156 euroa. Ja Toto 4 pelikin käynnistyi esikoista lähdöstä Toto 4:n vaihto tänä keskiviikkona 41 479 euroa ja 60 senttiä. Ja Toto 4 peli käynnistyy suosikkivoittajalla 5 Baby Beyoncé.